No niin, mennään kohti tätä paikkaa, missä saaristo loppuu. Eckerö, Ahvenanmaa. Ja eipä näy saaria enää tämän jälkeen. Kalliolla, Kukkulalla löydän minä Markon. Meillä on toi reissusää ollut ihan kohtalainen tähän asti, mutta nyt tosiaan kun tavallaan tuli tää reissun lopetus, niin tää sää muuttui kyllä aika kehnoksi. Tää vesi on vähän niinku räntää tuli salas ja sitä tulee, ei nyt mikään kaatosade, mut tulee niin paljon, että tää ei yhtään kivaa. Mut tälleen matkailijana ja varsinkin median tekijänä, niin säitähän ei voi valita, ja kerran tänne asti on tultu, niin se on pakko sitten vaan ottaa ne tarvittavat kuvat ja mediat. Mutta ei se mitään, kunhan ei flunssaa saa, niin kyllä se pärjää. Varusteet suht koht kunnossa, niin sekin vielä. Se on mun takana tommonen vanha posti- ja tullitalo. Siinä olisi joku museokin, mutta ei taideta nyt mennä sinne. Jatketaan matkaa. Löydettiin täältä Mariahaminasta tämmönen vanhaa satama-aluetta, missä on tommosia venemakasiineja. Komeen näköisiä. Sitten tuolla on tommonen pieni kirkkokaappeli, mikä lienee. Tää oli hieno paikka. Viimeisiä tunteja viedään. Ollaan Viking Gracella ja matkalla kohti Turkua. Hyvä reissu on ollut ja... Ei. Hyvä reissu. Mutta ihan toistikin. Ei. Siellä ollaan väleissä. Katsotaan missä Skinny Crowd Hunter seikkailee seuraavan kerran. Vielä ei tiedetä. Vaikka näyttää.